Päivää. Päivää. Anonyymi hunting rifleistä paitsi ihan loppupeleissä, kun on tosi pitkät pelimatkat. Tai niinku tommotteet tilanteet. Liloodilta 2 €, eikö tänään mulikautta sponsoripelejä? Ei ollut ainakaan tarkoitus liloodia, mutta katsotaan. Vissiin taisi pelin uudelleenkäynnistäminen auttaa, tai sitten Telia taas taisi sanoa, siis Telialla on ne omat hetken. Jossain vaiheessa mulla voi heitellä pingi 200, sitten 50, 250, joskus saattaa olla koko ajan 60, jos saattaa olla 30. Siis vaihtelee ihan pirusti. Kyllä, kyllä. Ihan karmea netti, mutta en mä tiedä. Ainakin viime pelissä mulla on rekisteröity shotit ja mulle tullut dileillä rakentamiset. Niin... Scooped R. Great. Onko pallo siinä sun ympärillä kettä? Kaikki meni taloilla. Joo. Täällä on M4 on jos tarvit. Oliks mennyt 2 ministeriksi? Mä en tarvi M4sta ainakaan. Oliks mennyt 2 ministeriksi tässä nyt vaan? En mä tiedä. Katso replaystä. Replaystä. Badabim, badabum. Älä sun. Siinä talossa on joku joo, otti arku mun alapuolta. Mulla on scopedi ja se, ja haluatko tämän C4 pallo. Joo, kello tulee läpi yhtä. Varo! Kaksi yhtä. Miten mä en osu? Kiinni. Noni, hyvä. Jutta, onks Jutta, miksi Jutta ei puhu? Jutta, onks se täällä? Täällä, joo, nice. Täällä on Big Papalle medkit. Mäkin saan medkit, jos joku on tässä. Mä kaan kyllä äänet mukavasti, kun tosakin huomasin sitä sitten, kun lähti katto alta, että siinä on tyyppi. Että ne tulee läpi, niin. Onko liha perisestä, jos äänet lagaa? Hei, tuplapistolit, voinko saada? Kiitoksia. Tässä on C4 ja Scoped AR, jos joku haluaa. Voisin ottaa Scoped AR. Tai aina en mä ota, tottakai ota. Onko jollakin antaa pistolin kuteen? Mulla on 50 antaa. Haluatko joku sinisen AR? Kysy vielä. Ei kyllä. Mä käytin viime pelistä niin vähän AR, niin voisi olla sinisen, jos joku haluaa. Mä ajattelin, mitä on käytetty. Aiko ne pistolin kutit? Joo, tossa. Mulla on 54. Tässä on mullakin vähän. Palo, haluatko vaihtaa pumpun taktikaaliin? Common. Siis harmaa se. Niin. Ei, kiitos mulla oli. Mä voin katsoa. Otat tuosta pumppu, jos olet tänne taktikallin tilanne. Kiitos. Mä kokeilen, jos mä saisin nyt rekisteröityä syönsotin tällä pumpulla mennä. Se tää, olisi kyllä jees. Jos tää peli nyt toimis mulla. Vitsi toi sun hakku on kyllä hieno. Mä haluaisin toh. Thanks. Täällä on medkit. Mä ite aloitan vasta season 3:ssa, niin... Slurppi. Ei oo mitään oikein rareja. Kyllä. Slurppia merkittiin ylhää. No mä olisin, että mulla ei enää 2 voittoa tarvii, niin saa 200. Yes. Ei mestari poju pystynyt. Kiitos vaan tarjouksesta. Badabim, badabim. Tällä ei varmaan ylimääräisiä sieltä. Mulla on slurppi. Niin. Vois kattoo sessä talossa, jos minä tästä slurpin naamassa ei löydy. Hei, onks tuo iso sieli vai onks nuo impulset? One second. Jos siinä on impulseja, niin mä voin ottaa, jos ei kukaan haluu. Impulsot on nimittäin jumaleja. Jaa, sininen piston. Jaa. Sininen hunting rifle, haluaako pallo tämän? Voi jys, en mä tiedä, pelaa vaan ite, jos haluaa, mä voin ottaa poltilla. Tai en mä oikein tiedä, mä saan päättää.
osaa päätänyt. Mä otan vaan ainakin mieluummin Voltin, jos saan. No voit sä sen ottaa. Ui, kiitos. Tossa oli äsken yksi äijä mun alapuolella. Mitä sun vierää nyt? Sori. Niin mitä tossa on toi poltti, jos haluut? Joo, no, tässä tää huntti. Siellä oikeallakin tämä yhden puun takana on tyyppi. Tässä aika lähellä. Tuolla on laama. Niin tässä jossain. Laama. Äijä vai? Tässä äsken meni joku. Mutta sun vierailu. Veti 94. Mä oon oikein huolella. Mä oon tää laaman, jos teitä ei haittaa. Joo, mä käyn kattoo, että revaks tää yks kaveri. Mitähän se oli se? Tuo. Nyt tuli paha valinta. Oliko joku puolotin? No, voi täällä, ottaa. Täällä on mine ja iso sieli. Mä voisin vetää parit minit. Mä jätin siellä sun bolti. Mä otan nyt mieluummin impulsit kuin bolti. Mulla on minisieliä kans. Tulkais tänne. Tossa on kaks... Kuka... No, kuka se on? Leesteri. Tossa on kaks miniä. Mulla on itellä... Niin sä et tarvi. Okei. Okay. Milloin kohan tohon kiskini tulee backwing, mikä sulla on täällä kerralla päällä? Jaa, siinä on kiso sieli. Mä saanko vetää vai haluaako joku toinen vetää? Mä jää vaan. Naiset ensin. Haluatko sinä tän sinisen puun? Saanko tämän sinisen puun kaitsen? Jottakaa vaan. Täällä on 6 granaattia, jos joku haluaa. Tässä on sulle, ei oo single, kun te sittenkään. Mulle, mä... Tossa on ihminen veessä. Siinä on heavy jollekin. Tässä on noin raketteja. Tarviiko joku materiaaleja? Mulla on aika paljon. Mä voin ottaa. Kelpaa, mulla on 300. Ei ku, mitä 400. Siinä on 500, niin ottakaa siitä ja jakakaa keskenään, niin mulle jää vaan. Paljon leesterillä on yhteydessä. Noin. Mulla on nyt 500. Siinä on tiin. Paljon sulla palloa tällä hetkellä? 500. Tarviiks juttaa enää? Mullakin on joku 500. Kyllä. No niin. Joo, alue. Ui. Mulla on kotsu ja 2 metkittiä kannassa. Itse kun ois vanha tuplapumppaa kasi. No. Hei, täällä ei. Tuossa vasemmalla. Ei oo armoreita. Ootsä kameran launcherin buffattu, kun siihen tuli toi efekti? Musta tuntuu, että se tekee jotenkin enemmän damagea tai jotain. Ei oo buffattu, nerfattu vaan. Tai ainakin siinä yhdessä vaiheessa nerfattiin. Vois ottaa niitä singun kuten. Tässä on 300 maa. Roketti. Et on. Mulla ei oo nyt yhtä. Mulla ois kämppiä. Okei, me puuttuu niin vähän. Mullakin on. Mullakin on katsoja. Haluatko joku bounce wood fightia, kun mulla on niitä 6? Mä voin ottaa vaikka 2. Ihan varalta. Jätän näitä aina torpiin. Siinä on chesti. Tulisiko sieltä legendaarinen skori? Tai boltti, tai sinko. Siinä on jutalla iso sieli. Mennäänkö tiltin kautta alueelle vai mennäänkö tosta? Menisin mieluummin tiltin kautta, kun tossa aina yleensä ajan sit. Kaikki käy. Tuleeko build fightikin? Joo, tuolla on porukkaa tuolla build fightissa. Näin sinne. Enää vähän teitä. Tähän näyttää jotenkin tyhmältä, kun tää kävelee tälleen näitten kanssa. En mä osaa sanoa kyllä ihan hieman.
Pudotaanko tästä ylös? Joo, mitä? Niin. Täällä tilttetissäkin on vielä vaihtamista vissiin. Ilmeisesti. Joo, tässä on vaikka kuin monta tiimiä. Oho, pöytäskään pois. No nyt. Tässä on lisää tässä build fightin alapuolella. Mitä mä otan? Sinne menee panoksia kaikki. Yks on 40 HP. Täällä hakattiin puu eessä. Nää on kaikki loveet. Mä menen loot tässä yhden, mä tuun kohta sinne takas. Ellä ei oo sieltä. Missä ne se on? Ei se kuole. Täältä tulee lisää. Mä juoksen. Kaks kolkaa. Yhti hitattu, se on minus 72 ilman shieldeja. Siis sanokaa vaan missä niitä äijä on. Se on siinä vuoren alhaalla, siellä on jumpalla siinä. Sinne lähtenyt karku. Nääs, nääs. Toto on, sori. Ois nyt vois jotain sen nuotia. Täällä on lisää tilttelissä tässä mun Southwestissä ihan vieressä. Aatas. Siinä on Grand Launcherissa joku haluaa. Ei oo enää shieldeja paljon. Voi rakentaa. Alkaa ihan vitu. Inko vaihdetaan kyllä ihan mihin vaan. Laitan sen nuotion. Laittakaa nuotion. Vedetään minä ja alkaa yksi äijä. Nyt se on yksi äijä. Voi vettää yhden. Joo, tässä on. En mäkö yhden tarvitse. Mä pääsin sisällä. Vaikeeta. Tossa on jutalle minun. No kasi, täällä on vielä toinen. No. Miks? Mitä on semmosta? Tällä ei käy kuet puildaa. Mäkin otin hittiä, kun mä rikin sun. Kylläpä laseroidaan meikäläistä. Ja no, selässä. Saitteks te sen yhä? No, mä sain yhden tuolta ainakin. Saitteks te minä tai jotain? Mä voisin ottaa. Siis saitteko, ei mulla oo. Ei ainakaan mulla. Täällä on ainakin mulla. Täällä on, mulla on kuusi. Okei. Onks siin mitäkin? Täällä on myös siinä, mä patan tosin. Mä otan noin medkitit tosta mukaan, siinä kolme. Kaks on kaks miniseltiä. Joo, siinä on knokattu kaks, jos menette finissaan ennen kuin niiden kaveri tulee nostaa. Joku vettää kyllä tosa jotakin rallia. Osuttu. Se on 50 HP tuolla nuotiolla. Meniks? Niin, ei mitään. Ei mitään. Nää jättä varmaan revattu, mistä mä puhuin. Missä ne oli? Mutta no, mä ainakin ampuin yhden aikaa. Kaikki vissiin kuolivat. Tajuista. Kyllä täällä vielä jossain aihe. Oliko toinen niistä omega, kun mä semmosen ampuin halloviiksi? Jaa, nyt en kattonut yhtään. Joo, kyllä se varmaan. Vaan puolta mennä. Asemme. Muista se oli kaksi omenaa ja yksi semmonen joku nainen. Niin toisen omenaa mä tapoin. 3.30 on aikamoiset beestit kyllä. Ai niin, paljon teillä on rakennusmatskua? 600. Paljon tuolla oli tuolla Big Papalla? Yli 1000 melkein. Ja pystytkö sä heittää parisataa ainakin? Tossa on 300 teitä. Tossa korkeissa peissä on knokattu yksi aija. Tossa missä rakentelee just. Pitäisikö ne puskee? Onks tää launchpadia? Ei. Vois melkein puskee noin, vai? Meillä on Sinko ja Grand Launcheri. Ihan miten se on. Niiden peissi tippuu aika helposti muuta. Joo, se revas sen äijä, minkä mä knokkasin. Mä en tiedä pusketaaks niitä, ei. Mulla ei paljon arkeette.
Ois ottu Grand Launcherilla. Nolla lämää taisin tehdä. Putin se alas siitä maassa. Nois. Varokais tuota vuoren päältä tuolta 60 piikkoille. Se mun vie. Tulee vielä. Tässä on kas vielä. Ai se vika. Vika on siellä. Lovi. Täällä, paljon sulla on singon kuten Big Papa? Olla. Multa saa. Mulla on kaksi. No joo joo, annetaan Big Papalle, että tässä sä annat ne kaksi ja tossa on kaksi lisää. No saat vielä yhden, mä saan ne kaksi vasta Ground Launcher. Me voidaan saada 30 tapon peli. Ehkä. No, pitäisikö mennä jokin suunta? No ei on pakko puskea. Joo. Mä en tiedä kannattaako tulla mun perässä, ne rikkoo tän. Tää oli multa vähän tyhmä idea. Joo, mennään Jutan perässä vaan. Peli please rakenna, please rakenna, jes. Sieltä piikkailee. Jos saatais niistä high groundi ja sitten singola. Se tippu sai vähän helposti. Tykittää no, mua, sä oot ihan vapaa tappoja, tykittää meikäläistä. Kolmea on suttu singolla. Aa, nyt ne kaikki tuinkin. Kaikki on loveja. Oi, oi, oi. Oi vitsi, peli, please rakenna. Mikä hiton delay tässä on. Ovi. Nois. Cool. Huhhuh, äihän puhut haulikalla 20 HP, se rupesi spämmiin seinään. Niin täällä on metki. No, oli kaikki sitä yhdessä läjässä, niin oli kyllä singolla helppo tehdä kyllä. Joo, sitä mä vähän ajattelinkin, kun oli siinä. Onks tää toimia? Onks tota minisieldiä tai jotain? Tää on. Mikäs mulla on tässä? Tai singon kuteen, mulla on kolme. Pallo, haluut sä metkiti, onks sulittu? Mä sain. Jos singon kuteen on niinku S3 antaa. Jollain. Ei löydy. Paljon sulla on juttu? Monta sulla on? Monta sulla on singoa? 4. Jaa, no ei sitten mitään pidä ne. Me saadaan 30 tapon peli tätä vauhtia. Yks knokattu. Mulla olis toi Grand Launcheri. Osu. Kaikkiin osuttukaan Grand Launcherilla, en oo sata varma. Tai sit ne otti Faldamake, varmatti Faldamake. Mä finissasin jonkun. Oi saakeli. Pisteli aika hieman. Mä jätän tuon portta. Nokki. Yhtä osuttu myös. Mä en näillä HP:llä puske, mä ammun tätä kaukaa vaan. Joo, mä yritän puskea. Mistä ne mennään yhtään? Tossa on joku. Yks nopattu. Sieltä taitaa olla yks enää. Joo. GG. Saatiin 27. 33 tappoa. Kiitos kärrystä taas. No kuulta. Yli 3 tonnia lämää. Siinä näette eron, kun mulla toimii netti ja ei toimi. Vaikka kaikki olet, mä keksin sen nettijutun ihan päästä, niin siellä chatissa... Mulla on 4 ministriikki näköjään menossa tällä hetkellä, lol. Nois.